0700 800 60 ja voittat on 500 € itselle, jos tiedät, että mitä juhlaa on vietetty talossa. Siellähän on siis, meillä on afrikkalaisia vieraita ollut talossa. Munja-niminen kaveri tuli Afrikasta, Juha lähti Afrikkaan, Munja tuli tilalle. Viikkotehtävänä on ollut opetellut suomalaista kulttuuria Munjalle. Siellä on käyty uimassa kutistajassa, jäitten seassa ja olisinko itse ollut valmis lähteä Afrikkaan? Tuo on kyllä kova kysymys, mikä ohjelmassa tuli, koska voin sanoa, että kadehdin suorastaan sitä, että Juhan päin. Totta kai varmaan jokainen meistä, ketä on talossa tippunut, niin olisi halunnut lähteä sinne Afrikkaan, mutta samalla sitten taas toi vauva-uutinen ja perhe, niin ne on ollut niin iso asia, että toisaalta on tosi onnellinen, että on perheen kanssa ja saa niin nauttia tuosta raskaudesta. Tämä aika ristiriitainen juttu. En tiedä olisinko, mutta totta kai kokemuksena niin ehdottomasti olisin halunnut lähteä. Ei olisi ollut mitään parempaa. Mutta 500 €. Pääsisikö sillä Afrikkaan? Ei tiedä. Ehkä joltain löytyy halpa äkkilästä, mutta sinne päin pääsee. Voit lähteä Bulgariaan, Kreikkaan, Majorkalle tai Olas Palmas. Äkkilähtö 500 € ihan varmana pääset Las Palmasiin, kuule tuolla rahalla. 0700 800 60. Mitä juhlaa on vietetty talossa? Tyypillinen pikailujuhla, stereotopia, toimitusjohtaja, sihteeri. Sitä vietetään loppuvuodesta, eli piakoin tämä juhla on tulossa. Ne on ottanut varaslähdön tuolla talosta.